Tässä opetustuokiossa tutustutaan työkaluun nimeltä käyttäjäpersoona. Käyttäjäpersoona tunnetaan aika monella eri nimellä. Siitä saatetaan käyttää nimitystä asiakaspersona, käyttäjäprofiili, asiakasprofiili, user profile. Eli rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta lähes aina se ajatus siellä taustalla ja sisältö on aika sama. Käyttäjäpersona on tämmöinen kuvitteellinen, mutta tosipohjainen kuvaus kohderyhmän edustajasta. Ja miksi tämä tieto pitää sitten pukea tämmöisen käyttäjäpersonan muotoon tai muottiin on se, että me voidaan eläytyä kuvitteellisiin ihmisiin, mutta emme numeroihin tai tilastoihin. Eli jos me vaan haalitaan sitä erilaista informaatiota ja tietoa niistä meidän käyttäjistä ja kohderyhmistä, niin me ei oikeastaan päästä oikein heidän pään sisällä, että miten he ajattelee, mitä se meidän idea heidän mielestä voisi tarjota ja miksi se on kiinnostava tai miksi se ei ole kiinnostava. Eli tämmöinen ihmisen muotoon puettu tieto auttaa meitä ymmärtämään niitä kohderyhmiä paremmin. Ja no miksi sitten on tärkeää ymmärtää niitä omia kohderyhmiä, niin on tietenkin se arvonluonti. Eli meidän täytyy tietää, mitkä on meidän kohderyhmän arvot, elämäntapa, ongelmat, jotta me voidaan tuottaa heille arvoa. Se, että meidän idea on meidän mielestä arvokas, ei tarkoita, että meidän kohderyhmä olisi siitä kiinnostunut. Eli tämän takia on tosi tärkeää tuntea ne ihmiset siellä numeroiden ja datan taustalla. Jos otetaan tämmöinen esimerkki, että meidän kohderyhmään kuuluisi vaikka henkilöt nimeltä Anna ja Laura, niin voi olla, että numeroiden ja raaan tiedon ja faktan valossa nämä henkilöthän näyttäytyy tosi samanlaisilta. Eli sekä Anna että Laura on suunnilleen samaan ikäluokkaan kuuluvia naisihmisiä, asuu Rovaniemellä samalla paikkakunnalla, koulutustausta on hyvin samanlainen ja vaikka työskentelevätkin eri organisaatioissa, niin kuitenkin molemmat on tämmöisessä koulutusorganisaatiossa töissä. Eli me voitaisiin ajatella, että nämä on aika samanlaisia, että varmaan kuuluvat samaan kohderyhmään. Jos me katsotaan asiaa vähän toiselta näkökulmalta, niin me voidaan huomata, että joo, joissakin asioissa he varmaan kuuluukin samaan kohderyhmään, mutta aika monessa asiassa ei. Eli riippuu ihan siitä, että mitä se sun idea on, mikä on se liikeidea, tuote, mitä ollaan myymässä, kannattaako sitä kohdentaa näille sekä Annalle että Lauralle. Jos teillä on pihviravintola, niin voipi olla, että Anna on kiinnostunut sinne tulemaan ruokailemaan. Sen sijaan taas Laura, vaikka teillä olisi niitä kasvisruokia siellä tarjolla, niin voi olla, että Laura ensisijaisesti valitsee toisenlaisen ravintolan. Jo esimerkiksi senkin takia, että Laura saattaa mennä sinne ravintolaan niiden lasten kanssa, vaikka ovatkin vähän iäkkäämpiä lapsia, ei ihan pieniä, niin voi olla, että niillä lapsillakin on mielipide siitä, että millaiseen ravintolaan mennään, kun sitten taas Anna voi olla, että hän on niin sanotusti aikuisporukalla liikenteessä ja onkin kiinnostunut siitä pihviravintolasta. Sitten taas, jos mietitään harrastusten kannalta, niin molemmat nämä henkilöt saattaa löytyä sieltä samalta kiipeilysalilta, mutta vaikuttaa siltä, että Annalla on tämmöisiä ulkoilmaharrastuksia, siellä on laskettelua ja kiipeilyä. Voi olla, että Laura sitten taas viihtyy paremmin sisätiloissa, että siellä on käsitöitä ja musiikkia. Eli voi olla, että tietyt harrastukset tai harrastusvälineet vähintään kiinnostaa näitä molempia, mutta sitten voi olla, että esimerkiksi tämmöiset käsityö- ja musiikkitapahtumat, tuotteet, niin eivät kiinnosta Annaa laisinkaan. No entäs lemmikit? Molemmilta löytyy kissa, joten voisi ajatella, että kissan ruokaa kannattaa markkinoida myydä heille molemmille. Ja voi olla, että ne arvot siellä kohtaa. Toki Laura on kasvissyöjä, niin voi olla, että hän esimerkiksi haluaa sellaista kissan ruokaa, mitä ei tarvitse hirveästi niin sanotusti käsin kosketella, että sen saa pussista nätisti sinne lautaselle. Ja Anna taas saattaa syödä sitä samaa, välillä antaa vähän lauantai-makkaran reunaa sitten sitä omalta leivän päältään sille kissalle myöskin. Et sielläkin saattaa kuitenkin löytyä aika isojakin käyttäytymis- tai arvomalleja. Entä sitten liikkuminen? No, Laura kulkee pääosin pyörällä, eli voi olla, että hänellä on joko huono taloudellinen tilanne tai todella vihreät arvot tai ylipäänsäkin lyhyt matka esimerkiksi työpaikalle. Sitten taas Anna, kulkutapana on oma auto, joten esimerkiksi kaupassa käymisen tavat voi olla hyvin eri. Jos Laura käy pyörällä myös kaupassa, hän ei todennäköisesti osta kerralla niin isoja ja painavia ostoksia, mitä Anna ostaa. Ja heidän esimerkiksi parkkeeraamistarpeensa on hyvin erilaisia. Eli kohderyhmän ajatus on se, että niiden henkilöiden tai käyttäjäpersoonan ajatus, myös kohderyhmän, on se, että niiden persoonien ei tarvitse olla kaikilta ominaisuuksiltaan identtisiä ja ikään kuin olla kopioita toisistansa, mutta sen myytävän tuotteen, oli se sitten tuote, palvelutuote tai fyysinen tuote, objekti, niin ne ominaisuudet, mitkä on merkittävät, se arvo, mitä se tuottaa, niin sen näkökulmasta niiden
käyttäjien, asiakkaiden tulee jakaa yhteisiä arvoja, yhteisiä ongelmia. Eli heidän pitää suhtautua siihen asiaan jollakin lailla samalla tavalla, jakaa niitä samoja arvoja. Kun mietitään käyttäjiä ja meidän mielikuvitusta, niin kuva olisi kiva. Kuva auttaa persoonan kuvittelussa tosi paljon. Se on meille vähän sellainen väline mielikuvien rakentamiseen. Eli sen lisäksi, että meillä on usein sellaista tietoa siellä käyttäjäpersoonassa, tai kun me lähdetään puhumaan niistä käyttäjistä, niin käyttäkää visuaalisia materiaaleja, käyttäkää kuvia, kuvittakaa niitä kohderyhmiä, heidän elämäntapaa. Esimerkiksi tässä voisi olla Antti aktiivinen, väitän, että hän nimen ja kuvan perusteella on ulkoilmaihmisiä, ei pelästy, jos on vähän tämmöisiä niin kuin erilaisia sääilmiöitä, kylmää, kuumaa, tuulta, vaikka mitä, hakee varmaan vähän tämmöistä niin kuin reipashenkistä ulkoilua. Sitten taas jos on Matti Mielenrauha, niin hän hakee varmaan semmoista rauhoittumista, rauhaa. Voi olla, että ei hänkään niin säikähdä niistä luonnon ilmiöistä, mutta ehkä tämmöinen niin kuin rauhoittuminen ja mindfulness voi olla lähempänä hänen sitten sydäntään. Sitten kun lähdetään tekemään niitä käyttäjäpersoonia, niin hyvä käyttäjäpersona pohjaa sekä oikeisiin ihmisiin että saatavilla olevaan dataan. Eli jos te esimerkiksi olette jo kokeillut teidän tuotetta tai haluatte kokeilla sitä oikeiden ihmisten kanssa, niin samalla kun te kokeilette teidän tuoteideaa vaikka juttelemalla ihmisten kanssa, niin te tuutte saaneeksi ikään kuin tietoa siitä kohderyhmästä. Eli te opitte samalla, kun te olette kohderyhmän kanssa tekemisessä, että millaisia ihmisiä siellä on. Ja toki aina se saatavilla oleva data, että vaikka käyttäjäpersona on tämmöinen laadullinen työväline, niin esimerkiksi se, että onko sen tulotason ihmisiä oikeasti olemassa, tai tuleeko sieltä vaikka maantieteellisiltä alueilta, tai siihen vuoden aikaa, vaikka nyt matkailijoita tänne, niin ne data pitää olla ikään kuin kohdillaan, että oikeasti niitä matkailijoita vaikka on täällä ylipäänsäkään, ja näin poispäin. Eli siellä pitää olla sitä dataa, mutta sitä katsotaan vähän sitä laadullisesta näkökulmasta, ja pyritään siihen, että vaikka meillä olisi sitä oikeasti dataa siellä, niin me myös vähän niin kuin verifioidaan sitä oikeiden ihmisten kautta. Eli välillä pitää olettaa, mutta sitten kuitenkin ne oletukset pitäisi todentaa oikeiden ihmisten kautta. Ja siihen samaan kohderyhmään voi kuulua erilaisia persoonia, eli se käyttäjäpersona edustaa sitä yhtä tiettyä kohderyhmää. Ja sitten se, että vaikka ei se kattavasti sisältäisi kaikkia mahdollisia ominaisuuksia siitä kohderyhmästä, niin se ei haittaa. Jossakin tapauksessa esimerkiksi sillä käyttäjäpersonan sukupuolella ei todellisuudessa ole kauheasti väliä, että siihen kohderyhmään voi kuulua molemman tai kaikkien sukupuolien edustajia, mutta sitten se, että voi olla, että se käyttäjäpersona on sitten kuitenkin vaikka naishenkilö tai muuta. Jos ei se sillä ole kauhean oleellista, niin sitä ei tarvitse välttämättä korostaa. Eli se ei ikään kuin haittaa, vaikka ne kohderyhmän edustajat ei kaikilta osin sovi siihen samaan muottiin, kunhan taas ne arvot, elämäntavat, ne ongelmat on yhteiset. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin varsinkin alussa me joudutaan usein olettamaan asioita, että no luultavasti tämä menisi näin tai luultavasti niin, tai mä ehkä ajattelen, että nämä voisi seurata näitä sosiaalisen median kanavia tai hakea tietoa täältä. On tosi tärkeää tietää, mitä oletetaan, ja me joudutaan sitä usein tekemään, mutta mahdollisuuksien mukaan pitäisi aina pystyä sitten todentamaan ne oletukset joko oikeiksi tai vääriksi. Ja se tapahtuu keskustelemalla niiden kohderyhmän, niin todellisten ihmisten kohderyhmän edustajien kanssa. Ja käyttäjäpersona ei ole kerran tehtynä ikuisesti valmis, vaan sitä pitää päivittää aika ajoin. Esimerkiksi sosiaalisen median kanavat muuttuu niin äkisti, että jos vaikka yhtenä kohtana siellä käyttäjäpersoonassa on se, että me tiedetään, mitä sosiaalisen median kanavia hän seuraa, niin se voi vanhentua aika nopeasti. Eli pitää päivittää aika ajoin. Ja monestihan yrityksillä on useita käyttäjäpersoonia. Voi olla, että heillä on esimerkiksi pari erilaista käyttäjäpersoonaa, jotka edustaa yhtä kohderyhmää, ja toisen kohderyhmän edustajana sitten pari lisää. Tai että jos kohderyhmiä on vaikka 5 erilaista, vähän pienempää kohderyhmää, niin jokaisesta heistä on olemassa tämä ikään kuin esimerkkipersoona sitten, jonka avulla pystytään tarkastelemaan niitä omia tuotteita ja myös esimerkiksi kohdentamaan sitä markkinointia ja tekemään sitä. Ja tämä on todella tärkeä huomio. Semmoista kohderyhmää kuin kaikki ei ole olemassa. Kenenkään kohderyhmän ei ikinä missään tilanteessa pitäisi olla kaikki, koska sellaista asiakasta tai kohderyhmää ei ole olemassa. Ja on tosi tärkeää tietää, ketä ne käyttäjät on ja asiakkaat, ja ihan yhtä tärkeää on tietää, kuka ei ole sun asiakas tai käyttäjä. Tätä ei voi liikaa korostaa. Tätä kuulee vähän liian usein, että minun kohderyhmäni ovat kaikki. Edes peruskoulun kohderyhmää ei ole kaikki. Suomesta löytyy kristillisiä kouluja, Steiner-kouluja, kotikoulua, sairaalakoulua.
erityisiä kouluja esimerkiksi vaikeasti kehitysvammaisille ja sitten on esimerkiksi ranskankielisiä, saksankielisiä ja näin poispäin. Eli semmoista kohderyhmää kuin kaikki ei ole olemassa. Ja jos pyrkii kohdentamaan oman tuotteen kaikille, niin sit se ei oikeastaan hyvä kenellekään. Se on semmoista kädenlämpöistä haaleita vettä. Se ei herätä isoita tunteita kenessäkään, mikä myös tarkoittaa, että se ei herätä hirveästi kiinnostusta kenelläkään. Eli jotta jotakuta ryhmää pystyisi palvelemaan riittävän hyvin, niin se tarkoittaa, että joitakin muita pitää jättää ulkopuolelle. Eli jos kaikki ei tykkää sun ideasta, sun tuotteesta, se ei haittaa, kunhan kohderyhmä tykkää. Eli kohdenna se tuote ja tee käyttäjäpersona sen mukaan. No mitä siinä persoonassa, käyttäjäpersoonassa sitten kannattaisi olla? No niin kuin sanoin, niin se rakennetaan tämmöisen kuvitteellisen tyyppiesimerkin pohjalta. Että usein se käyttäjäpersona on ottanut ominaisuuksia useammasta todellisesta henkilöstä. Ja sitten siellä saattaa olla sitä dataa myös niin kuin pohjalla tukemassa sitä havaintoja. Ja yleensä me nimetään ihmiset, että meillä on joku nimi henkilölle. Ja se voi olla vaikka Seppo Sukelta tai se käyttäjäpersonan nimi. Mutta kannattaa antaa sille nimi, koska se nimi itsessään voi kertoa sitä persoonasta, jolloin se ehkä helpottaa meitä sen kanssa toimimisessa. Tai yleensäkin, jos me kuvitellaan ihmisiä, pyritään eläytymään, niin kyllä me yleensä jollakin lailla annetaan nimiä ihmisille tai tiedetään ihmisten nimi. Eli nimi olisi kiva. Perustiedot, ne on oikeastaan, nämä ei välttämättä ole kauhean merkityksellisiä sieltä meidän oman toiminnan kautta, mutta nämä on ihan vastaavaret, että nämä auttaa meitä kuvittelemaan sen ihmisen. Eli ikä, asuinpaikka, asumismuoto, kenen kanssa asuu. Näistä voi kirjata ne asiat, mitä tarvii, jotta pystyy itse kuvittelemaan sen henkilön. Eli yleensähän me ei ajatella, että Pentti vaikka on 40-55-vuotias, vaan me tiedetään, että no se naapurin Pentti, niin se on 53. Ja sitten me pystytään helpommin kuvittelemaan Pentti. Me tiedetään, että se asuu siinä kerrostalossa meidän naapurissa. Eli nämä on semmoisia, voisiko sanoa, tukevia tietoja, mitkä ei välttämättä siihen niin kuin tuotteeseen itsensä liity. Voi olla, että liittyykin, jos vaikka on tämmöinen muuttopalvelu tai mikä liittyy siihen asumiseen tiiviisti. Et voi olla, että ne tiedot liittyy siihen, mutta ne ennen kaikkea auttaa meitä kuvittelemaan sen henkilön. No mitä se harrastaa? Nämä on taas sitten semmoisia, että näillä me kerrotaan siitä persoonasta, sen arvoista, ajankäytöstä, mahdollisista ongelmista. Tosi monet tuotteet liittyy myös sinne harrastamiseen jollakin lailla. Ajankäytöstä, kenen kanssa hän liikkuu. Kiinnostuksen kohteet, muutkin kuin harrastukset, mitä seuraa, millaisilla foorumeilla liikkuu. Tämä on jo sitten taas siinäkin, että kiinnostusten kohteet kertoo ensinnäkin siitä, että kiinnostaako meidän tuotehenkilöä mahdollisesti. Myös toisaalta se, että millaisissa esimerkiksi sosiaalisen median kanavissa se liikkuu, mitä lehtiä se lukee, eli mitkä on mahdollisia markkinointikanavia sulle sitten myöhemmin. No arvot. Nämä on tärkeitä. Näitä olisi hyvä jollakin lailla tuoda esiin sitten vaikka siellä niin kuin elämäntyylissä tai harrastuksissa, tai kun me kerrotaan sitä kuvasta, että mitä se arvostaa. Onko se vapaa-aikaa, onko se perhettä ja läheisiä, onko se vakaata elämäntilannetta, mitkä on ne arvot siellä. No entä se ajankäyttö? Haluaako se, että on paljon vapaata aikaa, mitä ei tapahdu vai pitääkö koko ajan tapahtua ja näin poispäin. Voidaan kertoa myös monia muita asioita. Eli ne tiedot, joilla on oman liikeidean kannalta merkityksellisiä, niin ne kannattaa tuoda sinne käyttäjäpersoonaan. Ja tosiaan semmoista yhtä oikeaa käyttäjäpersoonaa tai sen pohjaa ei ole olemassa. Nyt tässä Yrittäjäksi Lappiin kakkosmodulissa hyödynnetään tämmöisen Social App-hankkeen tekemään käyttäjäpersoonapohjaa. Ihan samalla lailla voitte googlailla netistä, sieltä löytyy vaikka millaisia käyttäjäpersoonapohjia. Niitä kannattaa katsella ja miettiä, että mikä niistä ehkä joku voi sopia paremminkin sulle kuin tämä pohja, mutta tämä on ihan hyvä, mistä lähtee liikenteeseen. Tässäkään ei kannata liikaa jäädä jumiin näihin asetettuihin laatikoihin ikään kuin, eli se elämäntyyli tai motivoivat tekijät. Nyt taas pitää miettiä sitä, että mistä tietoa sinä tarvitset niistä kohderyhmistä. Mä yleensä kannustan siihen, että kannattaa esimerkiksi niitä tiedonhaun kanavia jollakin lailla tuoda esiin. Onko esimerkiksi aktiivinen sosiaalisen median käyttäjä? Jos niin, missä kanavissa? Missä käydään keskustelua, mistä haetaan tietoa? Mitä lehtiä seuraa ja lukee? Kenen kanssa harrastaa ja vaihtaa tietoa tai vertailee vaikka harrastusvälineitä? Eli tärkeintä on, että tämä hyödyttää sinua, että jos se ammatilliset tavoitteet löytyy jostain käyttäjäpersoonapohjasta, mutta jos ne ei oikeasti niin kuin liity oikein millään siihen sun kahvilatuotteeseesi vaikkapa, niin ei ne ehkä ole semmoisia kauhean oleellisia tietoja siinä tapauksessa. Eli pitää pystyä pikkasen soveltamaan, että mikä on sen oman liikeidean kannalta merkittävää tietoa. Tässä on nyt esimerkki tästä pohjasta täytettynä. Ja tiiminä nyt on ollut Yrittäjäksi Lappiin. Eli tässä on esimerkiksi Teppo Työläinen. Hän on asiantuntijana IT-alalla ja perheessä puoliso ja lapsi.
Ja tässä on nyt hyvin lyhyesti kuvattu ihan vain tilankäytöllisten haasteiden vuoksi, niin kannattaa keskittyä tämän tekemiseen, koska tästä on hirveästi hyötyä, jos yrittääksi aikoja. Näitä saa tehdä useampia ja voi vähän kokeilla, millaisia niin kuin niistä tulee ja millaisia käyttäjäpersoonia siellä on. Ja kannattaa käyttää ihan oikeita kuvia tai vähintään vaikka jotain netistä saatavia aika hyvätasoisia avatareja, koska niin kuin tuossa aikaisemmin näytin, niin se kuva auttaa hirveän paljon siihen eläytymiseen. Eli kuvat on hirmu tehokkaita välineitä. Voi lisäksi itsellensä koota sen henkilön kuvan lisäksi vaikka vähän sitä elämäntapaa kuvaavia kuvia. Ja esimerkiksi Sitralla on olemassa tämmöiset kestävän elämäntavan motivaatioprofiilit, mitkä toki tässäkin moduulissa tulee tutuksi, niin ne on hirveän hyvä esimerkki, että millaisia erilaisia käyttäjäpersoonia on olemassa. Ja tässähän ne on nimetty motivaatioprofiileiksi. Eli näissä tämä persoonan nimikin jo kertoo paljon siitä, että millainen hän on. Ja siellä käydään läpi, että mitkä on ne niin kuin arvot siellä, mitkä kiinnostaa, mitkä vieraannuttaa. Ja näihin kannattaa tutustua jo silläkin näkökulmalla, että nämä on hirveän hyviä esimerkkejä. Että nämä on visuaalisesti kuvattu muutamalla dialla, mutta sitten näitä on myös taustatettu aika paljon. Et yleensähän ei ehkä tehdä ihan näin laajoja ja näin perusteellisia käyttäjäpersoonia, mutta nämä on hirveän hyvät esimerkiksi. Ja esimerkiksi tämä, että mitä pitää muistaa suunnittelussa, kun tehdään tietylle käyttäjäpersoonalle sopivia tuotteita, niin tämä on minusta aika ihana tämä muistilista. Ja tämmöisen voi tehdä vaikka siitä omastakin toiminnasta, taas miettien sitä, että mikä se oma liikeidea on. Ja toinen hyvä esimerkki Metsähallitukselta löytyy tämmöiset retkeilijäprofiilit. Tässä esimerkkinä on käytetty erilaisia eläimiä. Ja nämä on viety tämmöiseen ehkä, voisiko sanoa, perinteisempään käyttäjäpersoonapohjaan. Eli tässä on nimi joitakin keskeisiä, voisiko sanoa, muuttujia näiden eri persoonien välillä. Esimerkiksi tiedonhankinta, taidot tai erätaidot, sosiaalisuus. Ja myös se, että mitä tämä käyttäjäpersoona sieltä Metsähallituksen hoidetulta metsäalueelta esimerkiksi haluaa. Mitä hän hakee, mitä arvostaa, mitkä on ne mahdollisuudet ja mihin pitää vaikka kiinnittää huomiota. Ja tässä esimerkiksi on kiinnitetty huomiota nimenomaan sen metsän tarjoamiin palveluihin ja niihin Metsähallituksen palveluihin, että sitten jotakin muita, mikä voisi olla vaikka sitten jossain kirjastopalvelussa tai ravintolassa tai muuta, niin niissä olisi ihan erilaista tietoa tästä samastakin käyttäjäpersoonasta. Eli nämä on hirveän hyvät esimerkit, mihin kannattaa tutustua. Ja ei muuta kuin rohkeasti lähde tekemään sitä käyttäjäpersoonaa. Ja jos tuntuu, että ei mene kerralla nappi, niin sitten ei muuta kuin tekemään uutta. Ja saa ehdottomasti tehdä useamman kuin yhden kappaleen, mutta sinne omaan yrittäjäsuunnitelmaan kannattaa sitten yksi esimerkkipersona, tai pitää yksi esimerkkipersona liittää. Ei muuta kuin tekemään. Kiitos.